tulla käytävä ottelu, jossa vastakkain Maserati ja Aapo Kainulainen. Ja kutsutaan ekana sisään Maserati. Työnnä, poli vapaassa.
Bulldog. Noin. No niin, 50-50. Kaiva se nilkka vedessä toisen puolella. Kaiva se nilkka vedessä toisen puolella. Saman tien. Älä jää ottaa. No niin, smash sitä. No niin, se lapeli on siinä. Hyvä! Aika! Ai.